Mua on häirinnyt viime aikoina ihan sikana julkisessa keskustelussa tietyt asiat, tai siis sosiaalisessa mediassa erityisesti tietyt asiat. Ja tänään halusin pikkasen avata teille tätä mun ajatuskuviota, mitä mä oon käynyt tässä ihan viime viikkoina lävitse. Monet teistä on ehkä saanut sosiaalisesta mediasta jo lukea ja huomata sitä, että miten paljon vedotaan tieteeseen nykypäivänä. Ja toisaalta se on tosi hieno asia, että puhutaan tieteellisistä tutkimuksista ja tuloksista. Ja mulle itselleen niin kun tiede on aina ja tutkittu tieto on ollut tosi tosi tärkeää. Mutta aina täytyy muistaa, että kun lähdetään sille tieteellisen tutkimuksen tielle ja sille, että perustellaan asioita tutkitulla tiedolla, niin täytyy muistaa, että tieteen yksi ihan perusperiaatteista on se, että aina pitää katsoa niin kuin usealta eri kulmalta sitä samaa asiaa, eli laajalla perspektiivillä eri puolilta ja ottaa niin kuin vertaisarvioituja tutkimuksia ja erilaisia tutkimuksia, useita tutkimuksia. Ja tehdä niistä sitten se luotettava johtopäätös, mitä niin kuin suurin osa tutkimuksista sanoo. On tosiaan mahdollista, että jos ihminen väittää, että minä uskon tutkittuun tietoon, niin hän tuijottaa kuitenkin vain yhtä osaa siitä tutkitusta tiedosta, jolloin se yksi osa voi ollakin itse asiassa melko harhaanjohtavaa. Ja tästä minä haluan tuoda esimerkin teille, hyvin konkreettisen esimerkin. En tiedä, oletteko kuullut tästä koskaan aiemmin. Jos olette, tajutte heti, mistä on kyse, mutta jos ette ole, niin ette ehkä tajua heti. Mä haluan puhua teille nyt divetymonoksidista. Ja divetymonoksidihan on tämmöinen väritön, hajuton ja mauton aine. Ja valitettavasti divetymonoksidiin kuolee Suomessa noin 100-200 ihmistä vuodessa. Se on aika paljon. Esimerkiksi baareissa on kiellettyä lisätä sitä suoraan viinapulloihin. Mutta sitä silti saa olla meidän lasten ruuissa. Sitä laitetaan ihan yleisesti kasvimailla ja muualla. Suihkutetaan meidän kasviksiin ja vihanneksiin, jotta ne näyttää vihreämmiltä. Pikaruokalat käyttää sitä yleisesti puhdistusaineissaan, jolla ne moppaa lattiat. Mutta samalla sitä löytyy myös niistä virvoitusjuomista, jota siellä juot. Divetymonoksidi aiheuttaa maaperän eroosiota. Ja lisäksi myös hajottaa sähkölaitteita. Sitä käytetään ydinvoimaloissa. Kyllä, sitä käytetään ydinvoimaloissa. Divetymonoksidi on myös happosateiden yleisin ainesosa. Lisäksi divetymonoksidia ollaan löydetty aivokasvaimista ja muistakin niin kuin elimistössä olevista kasvaimista, erityisesti syöpäkasvaimista. USA:n armeija on käyttänyt divetymonoksidia testatakseen heidän sukellusmeneidensä kestävyyttä. Divetymonoksidi on liuotin ja sitä yleisesti käytetään niissä tarkoituksissa. Tämä kaikkihan kuulostaa tosi huolestuttavalta, eikös niin? Eli aine, mihin kuolee ihmisiä Suomessakin. Kyse on vedestä. H2O, vesi. Eli tästä me huomataan, että jos me tarkastellaan jotain asiaa hyvin yksipuoleisesti, tieteellisesti kyllä, ja tarkastellaan niitä ominaisuuksia ja asioita, niin kyllä se on hyvin vaarallinen, sehän tulisi kieltää suorastaan. Ja tämä on mun mielestä oivallinen esimerkki siitä, miksi asioita ei tulisi tarkastella yksipuolisesti. Koska jos me tehdään johtopäätöksiä tästä monimutkaisesta maailmasta täysin tuommoisten yksipuolisten tarkastelujen perusteella, niin me tosiaankin löydetään itsemme tuijottamassa sitä kuutiota, missä on 6 sivua, niin vain sitä yhtä sivua ja hyvin läheltä. Ja eikä nähdä sitten sitä koko monipuolisuutta siitä asiasta ja sitä 5 muuta sivua. Ja ne 5 muuta sivua voi kertoa meille ihan erilaista tarinaa. Eli kyllä haluan sanoa niille ihmisille,
jotka väittää koronan olevan suurta huijausta ja rokotteiden istuttavan ties mitä juttuja, ainakin mikrosyruja tai muuttavan DNAta tai ties mitä lie. Ja kaiken maailman muutakin, että maskit aiheuttaa aivovaurioita ja muita vastaavia tämmöisiä aivan älyttömiä juttuja, mitä tulee kuultua. Tai siis lähinnä luettua sosiaalisesta mediasta niin kuin tässä näinä päivinä, niin muistakaa divetymonoksidi. Muistakaa se ja miettikää kaksi kertaa, että onko se tieto, mitä te haette ja luette ja katsotte tällä hetkellä sitä kuution yhden sivun tuijottamista, että pitäisikö katsoa niitä viittä muutakin sivua. Ei mulla muuta tänään iltana. Kiitos ja moi moi!